Maaliskuukin on sitten kasassa reservimarkkinoiden suhteen. Mitään hirveän dramaattista kuukauden aikana ei tapahtunut. Pientä varovaista toipumista korvaustasoissa oli kohti arvioitua tasoa. FCRD-markkinalla 10 kilowatin tehoisen kotiakun brutto nousi 50 euroon. Arvioitu taso on 50 ja 100 välissä, eli korvaustaso on noussut nyt tuon haarukan alarimalle. Perinteisesti näissä on ollut pientä nousua huhti-toukokuulla ja elokuulla. Tuonne elokuun mahdolliseen pieneen piikkiin on vielä aikaa. FCRN-tuotteilla korvaustasot eivät ole suuremmat. Eikä näitä tuottoja ole myöskään näkynyt Checkwatt-käyttäjien raporteissa. Simuloitujen korvaustasojen osalta käyrät ovat karvan verran nousseet. Käytännössä kaikki aggregaattorit pyrkivät käyttämään akkuja myös jonkin verran spot-optimointiin, jonka pitäisi näkyä käyttäjille hieman näitä käyriä pienempinä korvauksina. Mielenkiintoinen yksityiskohta on, että nyt viimeisen puolen vuoden aikana kotiakun bruton korvaustaso on ollut täsmälleen 50 euroa. Eli sama, minkä Elisa maksaa 21 kilowattitunnin akustojen omistajille. Kotiakkuja voi toki käyttää reservimarkkinoiden lisäksi myös aurinkosähkön talletukseen ja spot-optimointiin. Suunnittelin lisääväni tähän kuvaan noiden tuottokäyrät. Sellaisen piirsinkin, mutta en sitä tässä yhteydessä esitä. Aihekokonaisuus on sen verran laaja, että on parempi tehdä siitä oma video ja selittää taustat kunnolla. Reservimarkkinakorvaukset on periaatteessa aika helppo selittää, koska siinä ainoa muuttuva osa on akuston teho. Aurinkosähkön ja spot-optimoinnin osalta tekijöitä on aika paljon enemmänkin. Eli parempi on piirtää viivat siten, että kukin voi katsoa niistä oman järjestelmänsä optimoinnin tehon. Spot-optimointi viime kesänä tuotti tyypillisesti 10-20 euroa kuukaudessa, mutta nyt tammi- ja helmikuussa spottihintavaihtelut olivat poikkeuksellisen suuria. Eri aggregaattoreilla näyttää olevan hieman erilaiset tavat optimoida järjestelmää, ja se näkyy kyllä tuloksissa. Tammi-helmikuun osalta jotkin järjestelmät pystyvät tuottamaan 50 2,5 olevia säästöjä käyttäjille, joiden akustot olivat 10 kilowatin luokkaa ja kapasiteetit 20-30 kilowattitunnin. Joissakin tapauksissa säästötasot näyttivät olevan 10 2,5. Eli näyttäisi siltä, että joillakin kotimaisilla toimijoilla on optimoinnit rakennettu enemmän kotitalousystävällisiksi kuin joillakin ulkomaan ihmeillä. Mutta näistä tarkemmin omalla videollaan huhtikuun aikana. Muutamia poimintoja tuosta kotiakkujen reservimarkkinoista. Osa käyttäjistä on päätynyt siihen, että joitakin järjestelmiä on parempi ohjata käsiohjauksella. Teknisessä mielessä tämä voi joillakin järjestelmillä jopa onnistua. Mutta omaa käsiohjausta ei kannata käyttää, jos laite on oikeasti reservimarkkinoilla. Ratkaisu ei tällöin täytä reservimarkkinoiden ehtojen mukaista toimintaa, ja aggregaattoreille valuu tästä sanktioita. Tällöin on aika helppo arvata, mitä käyttäjien korvaustasolle tapahtuu. Käyttäjät ovat myös raportoineet joidenkin reservimarkkinoiden ympärillä olevien toimijoiden maksuissa olevan viiveitä, ja ilmeisesti myös sovittuja korvaustasoja on laskettu. Toivon mukaan viiveet ovat johtuneet järjestelmäteknisistä seikoista. Lisäksi myös Fingrid on laittanut sivuilleen tiedotteen kotiakkujen markkinointiin ja myyntiin liittyen. Hurjat lupaukset ovat ehkä hieman laimenemassa, mutta kyllä tuo Fingridin varoitus on täysin aiheellinen. Tässä vaiheessa on varmaan jo kaikilla aika selvää, että reservimarkkinoista ei näillä näkyvillä ole odotettavissa parin tonnin vuosituottoja. Melkein suosittelisin, että käykää tarkistamassa oman toimittajanne sivusto, ja jos sieltä löytyy ylisuuria lupauksia, kannattaa niistä ottaa kuvaruutudumpit. Korvaustasojen lasku olisi pitänyt ymmärtää jo myyjäpuolellakin. Sinänsä tilanne harmittaa hieman ammattitaitoisten akkutoimittajien puolesta. Tällä kalvolla näkyy numerotietoina maaliskuun osalta eri toimijoiden simuloidut maksettavat reservikorvaukset ja samaten koko alkuvuosi yhteensä. Jos järjestelmä tekee samaan aikaan myös spot-optimointia, niin tällöin noista summista pitää leikata 10-20% pois.
Keräilen myös noita maksettuja reservimarkkinakorvauksia ja laitan niitä kerran kvarttiilissa mukaan näihin esityksiin. Ja kannattaa muistaa, että järjestelmän kannattavuuden ratkaisee kokonaisoptimointi. Eli miten hyvin järjestelmät pystyvät tasapainottamaan reservimarkkinakäytön, spot-optimoinnin ja aurinkosähkön talletuksen. Näistä siis huhtikuussa tarkempi erillinen infosetti.